Olen Jani Kalatie ja toimin Avan Securityllä vuorosimiehenä ja kouluttajana. Eniten turvallisuudessa tuntuu omalle työn moninaisuus ja monimuotoisuus. Parasta työssä on erilaiset asiakaskohtaamiset, luonnolliset oma työyhteisö on iso asia siinä, mutta ennen kaikkea työn monipuolisuus. Kouluttajana toimiminen on hyvin avartavaa, koska jokainen koulutus on erilainen lähtökohtaisesti sen takia, että jokainen koulutettava on erilainen ja ryhmädynamiikat on erilaisia. Ja siinä pääsee aina sitten koeponnistamaan omat sosiaaliset taidot siinä määrin, että pystyy lukemaan sen ryhmän dynamiikan, että osaa opettaa sen saman asian kaikille kuitenkin niin, että kaikki ymmärtää sen samalla tavalla, vaikka ihmiset ovat täysin erilaisia. Suurin palo oikeastaan varmaan tulee turvallisuudesta itsessäänsä, eli se on nykyisessä asiakaskohtaisessa, missä pääsääntöisesti toimin, työturvallisuus on erittäin isossa roolissa ja kasvan siihen kulttuuriin myös vahvasti mukaan ja koen, että kouluttajana toimiessani pystyn vaikuttamaan työturvallisuuden positiiviseen kehitykseen vartijoiden ja järjestyksen valvojien keskuudessa. Vartijan työssä tarvitaan luonnollisesti peruskoulutukset, eli vartijakortit, muut vastaavat koulutukset ja sitten työn ohessa pystyy kouluttautumaan sitten aina pidemmälle. Vastuullinen vartija on henkilö, joka hoitaa hommansa niin kuin se on sovittu, pystyy katsomaan itseään peilistä silmin ja todetaan, että olen hoitanut homman niin hyvin kuin se on minulta vaadittu ja tukee toinen toisiaan. Tärkeää toimissa esimiehenä on olla kuuntelutaitoinen ja rehellinen, niin itselle kuin työntekijälle. Tuossa pärjää ihminen, jolla on hyvät sosiaaliset taidot ja looginen ajattelukyky. Siinä on tärkeimmät ominaisuudet. Varusmiespalveluksen jälkeen armeijan leivissä, niin toimin hetken aikaa kouluttajana sotilaspoliiseille ja siitä sitten sain kipinä lähteä tutustumaan yksityiseen turvallisuusalaan ja sieltä sitten erään pienemmän vartioimisliikkeen kautta sain työkokemusta ja tämän jälkeen kävin suorittamassa vartijan ammattitutkinnon ja ajauduin sitä kautta nykyisen työnantajan eli Avan Securityn palvelukseen ja tällä tiellä mennään. Olen ollut alalla kuitenkin yli 20 vuotta ja kouluttautunut hyvin pitkälti alalla erilaisiin tehtäviin ja yrittänyt antaa oman osuuteni turva-alan kehittymiselle. Onhan tämä ollut niin kuin siinä määrin jännä matkaa, että työnantaja on ollut sama yli 20 vuotta, vaikka työnantajan nimi on vaihtunut. Tuntuu, että ollaan tuntu enemmän tämmöiseen niin kuin perheyritysmäiseen johtamiseen. Eli paljon pehmeimmillä arvoilla tuntuu, että mennään nyt. Vaikka tulosta vaaditaan, mutta se, että se ei ole enää niin semmoista, että ihmiset on robotteja, mitkä vaan työstää juttuja, vaan nyt ihmiset on ihmisiä ja tekee juttuja. Parasta on se, että pääsee itse vaikuttamaan hyvin paljon omiin työtehtäviin, saa tukea, kannustusta uusissa tehtävissä ja saa parhaat työkalut, mitä itse haluaa vaan pyytää käyttöön, että työtehtävä saa tehtyä. Vuoden ansioitunut vartijatittelin koen, että se on itselle iso asia, mutta varmasti myös Avan Securitylle, omalle työyhteisölle ja varmasti myös meidän asiakkaille. Erittäin valosalle siinä määrin, että työtehtävät ei varmastikaan tule vähenemään, mutta niiden muoto tulee varmasti muuttumaan sen kautta, että tekniikka kehittyy koko ajan.